paljon, että Leo luovutti ja antoi sen sille. Satana. Oikeesti mua rupee ärsyttää tommonen... No en mä tiedä, mutta tommonen lelliminen, että sen pitäisi saada heti... Miksi siellä on vettä se lattia? Miksi siellä on vettä se lattia? Pesä. Miksi siellä on vettä se lattia? Ne pese lattia? Ne pese lattia. Mä sanon. Joo. Mitä teet sinne? No näin. No Leo antoi sen sille, mutta sen jälkeen kun se oli kiusannut sitä tuossa 15 minuuttia. Sä oot ihan hirveä ihminen.